No niin, tervetuloa tähän toiseen osaan liittyen tähän rahastosijoittamiseen. Tässä videossa käyn vähän läpi sitä, mitä nämä rahastot oikein on ja minkälaisia niitä on. Joku tietysti innokkaasti odottelee, että pääsisikö sitä jo sijoittelee rahaa sopiviin rahastoihin, mutta se on hyvä tietää pikkasen ennen kuin lähteepi tuota päättömästi sinne rahaa laittamaan. Niin, mä oon täällä Seeliksonin sivulla taas. Miksi mä oon täällä? No tää Seelikson on yksi tämmönen rahastoyhtiö, jossa niitä rahastoja voi ostaa. Tai rahastoosuuksia voi ostaa. Ja vielä ei niitä tässä nyt lähdetä ostelemaan, mutta käytän tätä nyt tämmöisenä mallina, esimerkkinä. Rahastohan on periaatteessa, no sitä voisi kuvailla monella tavalla, vaikka ikään kuin semmoisena eräänlaisena pankkitilinä, johon laitetaan rahaa ja sitten se kasvaa, toivottavasti sitä korkoa siellä hyvin, tuottaa hyvin ja sitten ne rahat voi sieltä nostaa milloin tahansa pois. Eli ne on käytettävissä heti, tai sanotaanko näin, että hyvin pikaisella muutaman päivän aikataululla, kun saa siirrettyä ne omalle pankkitilille. Niin, tältä Seeliksonin sivulta voitaisiin lähteä kattoon seelikson.fi, niin tuolla on rahastot, kurkataanpas sinne, mitä rahastoja täällä Seeliksonilla on. Täällä on jako, rahastoja voidaan jakaa useammallakin tavalla. Ja otetaan nyt muutama semmoinen perusjako tässä esille. Ensinnäkin on tämä passiivinen ja aktiivinen rahasto. Lyhyesti sanottuna se tarkoittaa sitä, että jokaisella rahastolla on joku rahastonhoitaja, eli siis tavallinen ihminen, joka hoitaa sen rahaston asioita. Onpa se sitten passiivinen tai aktiivinen tai mikä tahansa rahasto, niin joku ihminen sillä hoitaa sitä hommaa. No, aktiivisessa rahastossa, tähän tulee näitä ilmoituksia, no niin, aktiivisessa rahastossa, niin, se ihminen tekee niin kuin aktiivisia toimenpiteitä. Itse vähän harkitte, että mitä hän osakkeita sinne rahastoon ottaisi mukaan. Ja tekee niin kuin päätelmä, yrittää arvailla tai ammattitaidolla päätellä, että mitä osakkeita ja kuinka paljon sinne olisi hyvä ottaa mukaan. Passiivinen osakerahasto tai passiivinen rahasto yleensäkin, niin siellä se rahastonhoitaja ei tee mitään arvailuja, vaan se passiivinen rahasto vaan seuraa jotakin tiettyä kaavaa, eli jotakin indeksiä yleensä. Indeksi on semmoinen kuvaaja, joka kuvaa jonkun tietyn markkinan kehittymistä. Ja sitten se passiivinen rahasto seuraa sitä indeksiä, eikä se rahastonhoitaja tee mitään päätöksiä itse. Ollenkaan. Passiivisia rahastoja on muunkinlaisia, ne ei välttämättä seuraa jotakin indeksiä, mutta ne seuraa sitten jotakin muuta tiettyä kaavaa. No, aktiivisessa rahastossa, kun se rahastohoitaja tekee niitä päätöksiä ja yrittää arvella, mikä olisi oikein hyvä ratkaisu, niin se saattaa kuulostaa, että se olisi parempi vaihtoehto, koska siellä oikeasti yritetään tehdä niin kuin hyviä ratkaisuja, parempia, mitä se indeksin seuraaminen niin kuin toisi tullessaan. No parhaassa tapauksessa se onkin näin. Eli onnistuessaan se rahastonhoitaja tekee hyviä päätöksiä ja siitä seuraa se, että se rahasto sitten tuottaa hyvin. Mutta se on
vaikka sillä rahastonhoitajalla on ammattitaitoa, niin se on aika paljon kuitenkin sitten tuurissaan, että miten se sattuu. Ja joskus ne rahastonhoitajan arvaukset menee ihan pieleen ja se rahasto ei sitten tuotakaan niin hyvin. Ei edes niin hyvin kuin joku passiivinen rahasto. Ja kuitenkin näissä rahastoissa sitten, kun on kuluja, eli se rahastonhoitajan palkkakin täytyy jonkun maksaa, niin aktiivisessa, kun tehdään enemmän töitä, se rahastonhoitaja tekee enemmän töitä, niin niissä on kulut sitten suuremmat. Passiivisissa rahastoissa kulut on pienemmät. Ja nyrkkisääntönä voisikin sanoa, että aika usein tämä passiivinen rahasto on tavalliselle tallaajalle se kaikista paras vaihtoehto, koska siellä on kulut pienemmät. Me voidaan ottaa täällä nyt esimerkki laskelma, sama laskuri, mitä käytin siinä edellisessä videossa. Laitetaan vaikka, että no, pistää vähän satasen kuussa, jos pystyisi säästää. Laitetaan tuommoisia, ei ihan pieniä lukuja, koska saadaan vähän sitten näkyvämpää tulosta tässä aikaa. Ja pistetään vaikka 30 vuotta sijoitusajaksi ja sitten tuo markkinatuotto, osakkeiden keskimääräinen markkinatuotto 9%. Näin. Ja sitten laitetaan tämä hallinnointipalkkio täältä passiivisista rahastoista, missä se on pienempi yleensä. Niin kuin huomaatte, niin täällä on pienempi kuin täällä aktiivisissa, se on sitten suurempi. Nämä on tämmöisiä pieniä prosentteja, mutta katsotaanpa mitä tapahtuu. Otetaan täältä nyt tämä Suomi-indeksirahasto noin. Ja lasketaan. Eli 30 vuotta 100 euroa kuussa sijoittaa, markkinatuotto 9%. Varallisuus sijoitusajan lopussa 157 000 euroa. Tuottoa siitä 121 000 euroa. Ja Seeliksonin kustannukset, mitä Seelikson siitä niin kuin vie välistä, niin 14 000 noin suurin piirtein. Eli sehän on laskettu siitä jo siis pois. Tämä tuotto on siis oikea tuotto, vaikka sitä nyt verot tietysti täytyy maksaa. Mutta Seelikson on vienyt välistä siinä 14 000. Sehän vaikuttaa isolta luvulta, mutta täytyy muistaa, että tässä on kuitenkin 30 vuotta aikaa, ja jos sä saat vaikka tuommoisen tuottoa 121 000 euroa, niin on se ihan kohtuullista maksaa sitten tälle firmallekin siitä vähän. Mutta sitten jos me vaihdetaankin täältä, tämä oli siis passiivinen rahasto, missä kulut on pienet, vaihdetaan aktiivinen rahasto, vaikkapa tuo Tropico LATAM, onkohan tämä joku latinalaisen Amerikkaan sijoittava rahasto, en ole edes siihen koskaan laittanut rahaa, mutta sillä on nämä kulut 1,40%, eli sehän kuulostaa aika pieneltä, 1,40, eihän sekään nyt ole pahaa, mutta pidetään muut samana. 30 vuotta markkinatuotto olisi 9%, mutta tuo hallinnointipalkkio vaan 1,4%, ja lasketaan. Uppista lallaa. Varallisuus 131 500, tuotto sijoitusajan lopussa 95 500 ja Seeliksonin viemät välistä vedot, niin melkein 40 tonttua, 40 000 euroa. Eli tämä pieneltä vaikuttava prosenttimuutos, niin pitkässä, mitä pitempi aika, niin sitä isompi se on se häviikki niin sanotusti. Vaikka tietysti tuotto on silti tosi mukava, mutta siitä menee iso osa sitten tuonne firmalle itselleen. Eli siksi monesti minä sanoisin, että kannattaa vähän niin kuin vältellä näitä aktiivisia rahastoja ja käyttää sitten niitä, valita näitä passiivisia. Vaikka toki, niin eihän se aina mene näin yksinkertaisesti, että se aktiivinen rahasto saattaisi onnistua siinä arvioinnissaan tosi hyvin ja
tuotto voisi olla paljon isompaa. Mutta siltikin niin monesti se passiivinen on parempi vaihtoehto. No, se oli yksi jako, passiiviset ja aktiiviset rahastot. No sitten on tämmöisiä osakerahastoja ja korkorahastoja, niin kuin täälläkin on osakerahastoja, passiivisia sellaisia ja osakerahastoja, aktiivisia sellaisia. Niin ne rahastot sijoittaa osakkeisiin tietysti. Katsotaan nyt tuolta passiivisia osakerahastoja. Niin siellä nyt on tällaisia Eurooppa, se sijoittuu jonkin eurooppalaisiin, eurooppalaisten firmojen osakkeisiin. Eli osakerahastot sijoittaa osakkeisiin. Ainakin ylivoimaisesti suurimman osan kyllä. Ne saattaa vähän laittaa johonkin muuhunkin, mutta kuitenkin osakkeisiin suurin osa. No korkorahastot sitten. Täällä kerrotaan, että nämä korkorahastotkin ovat passiivisia, mutta eivät kuitenkaan puhtaita indeksirahastoja, että ne sijoittaa vähän jonkun muun periaatteen mukaan. Korkorahastot, täällä oli siis nämä osakerahastot ja nyt sitten korkorahastot, niin ne taas sijoittaa sitten korkoa tuottaviin arvopapereihin. Arvopaperimarkkinoille. Ja näissä monesti sitten, no korkorahastojakin on erilaisia, täälläkin on kolmenlaista. Se tuotto-odotus yleensä on vähän pienempi, riskikin on pienempi ja monesti se suositus sijoitusaikakin on pienempi. Eli korkorahastoja voi suosia, jos haluaa sijoittaa lyhyemmän ajan, mutta siitä sitten vähän ehkä tulevissa videoissa lisää. No sitten täällä on yhdistelmärahasto. Se tarkoittaa sitä, että se sijoittaa sekä korkomarkkinoille että osakkeisiin. Normaali jako on puolet korkosijoituksia ja puolet osakesijoituksia. Sallittu vaihtelu väli 30-70%. Eli se rahastonhoitaja siellä vähän funtsii, että paljonko laittaisi sitten korkomarkkinoille, paljonko laittaisi osakemarkkinoille. No sitten täältä passiivisista osakerahastoista löytyy ainakin yksi tämmöinen vähän erikoisempi rahasto. Eli tämä OMX Helsinki 25, pörssinoteerattu rahasto. Eli se on tämmöinen ETF-rahasto, mitkä on viime aikoina käsittääkseni tullut aika suosituksi. Mä en ole koskaan näin kyllä sijoittanut, mutta niihin kannattaa tutustua. Eli se on pörssinoteerattu, eli se osuuksia voi ostaa ja myydä pörssissä. Eli se on vähän tuo merkintä, eli sen rahaston ikään kuin ostaminen, niin vähän erilaista kuin noissa tavallisissa rahastoissa. Mutta sieltä löytyy, täältäkin löytyy esimerkiksi video siitä, miten ne eroaa, tai kumpi olisi parempi. Mutta en ole itse näihin ETF-rahastoihin sijoittanut, niin en niistä sillä hirveästi osaa kertoa, mutta kannattaa tutustua. Kun oli puhe siitä aiemmassa videossa siitä, että kun pankkiin menee ja tekee näitä rahastosopimuksia, niin nehän pankit hyvin helposti myy sitten näitä aktiivisia rahastoja, koska niissä on ne korkeammat kulut, eli se pankki siis vetää välistä isomman summan. Joten kannattaa olla tarkkana. Pankissa on ihan hyvä tehdä se sopimus, koska siellä on asiantuntevaa henkilökuntaa neuvomassa, mutta kun ne tahtoo tyrkyttää näitä aktiivisia rahastoja, niin kannattaa huomioida, että josko heillä olisi tarjolla jotakin passiivisia indeksirahastoja, joka olisi sitten parempi
edullisempi vaihtoehto. Ja niihin kannattaa tutustua oikeasti ennen kuin tekee sitten sen sopimuksen. Mulla itselläkin se lähti käyntiin sillä, että pankissahan sitä tehtiin. OP:n asiakas O, niin siellä tehtiin sopimus. En tiennyt silloin vielä näistä rahastoista hirveästi mitään. Ja sitten se tehtiin tämmöiseen aktiiviseen rahastoon. Ja sinne mulla on mennyt sitten rahaa tässä vieläkin. Mutta ehkä mä nyt sitten stoppaan sen ja vaihan sitten siellä OP:ssakin toiseen rahastoon. Pankeillakin on yhä enemmän ja enemmän tullut näitä passiivisia rahastoja mukaan sinne valikoimiin, niin niistä kannattaa sitten valita sopivia. Kerron sitten tulevissa videoissa kyllä, että mihin tarkalleen ne rahastot, mihin itse on laittanut ja mitä on tullut, minkälaisia prosentteja on tullut sitten tuottoa. Eli jos jänskättää, että mihin niitä rahoja laittaisi, niin kyllä siitä tulee sitten tässä tietoa. Mutta muista, että edelleen itse olet vastuussa omista rahoista, että sijoitatpa ne mihin tahansa. No, nyt jos otetaan vielä täältä pikaisesti joku vaikka passiivinen osakerahasto, tuo Eurooppa-rahasto, niin täällä sitten löytyy, kaikista rahastoista pitäisi löytyä, onpa se sitten mistä tahansa firmasta otettu se rahasto tai ostat sitä rahastoa, niin tämmöinen avaintietoesite. Ja ne on vähän erinäköisiä, mutta aika lailla samat asiat niissä kerrotaan. Tässä on tämä Seligsonin Eurooppa-indeksirahaston avaintietoesite. Siellä kerrotaan kaikenlaista tietoa. Muun muassa tuo vertailuindeksi, että mitä indeksiä se seuraa. Ja sitten tuo riski kautta tuottoprofiili. Eli nämä tämmöiset osakerahastot on yleensä vähän korkeampi riskisiä. Niin tässäkin on se, tämä toiseksi korkein lukema. Eli riski siitä, että sä menetät rahaa on korkeampi, mutta tuotto-odotus myös on korkeampi. Ja siitä, että minkälainen sijoittaja sä sitten oot, niin ehkä vaan voidaan seuraavissa videoissa pikkasen käydä läpi, että kuinka suurta riskiä sä uskallat ottaa. Itse on kyllä tähänkin rahastoon sijoittanut, voisin kertoa, ja hyvin on tuottanut. Rahaston kulut kerrotaan täällä. Kuluja on monenlaisia. Kaupankäyntipalkkio rahasto-osuuksia merkittäessä, eli siis kun ostaa sitä rahastoa tai laittaa sinne niin kuin ikään kuin rahaa sinne rahastoon, niin siitä pieni kulu. Ja sitten kun lunastaa niitä rahastoja, eli myy, nostaa niin kuin ikään kuin rahat sieltä pois, niin siitä on kuluja sen mukaan, kuinka kauan sinne on sitä sijoittanut pidemmän aikaa, niin pienempi kulu. Ja sitten tämmöiset juoksevat kulut on siinä 0,46%. Ja siellä on vähän aiempaa arvokehitystä ja muuta tietoa. Eli tämä avaintietoesite kannattaa aina katsoa rahastosta. Eli siinä nyt oli lyhyesti siitä, että minkälaisia rahastoja on olemassa. Niitä on niin kuin satoja. Satoja ainakin rahastoja olemassa eri rahastofirmoilla ja kivijalkapankeilla. Ja sitten seuraavassa videossa käydään vähän läpi sitä
riskihommaa ja sitten näitä rahastoyhtiöitä varmaankin, että mitä niitä on vaihtoehtoja ja josko siinä sitten jo samalla katsottaisiin sitä, että mihin rahastoihin minä olen sijoittanut ja minkälaista tuottoa on tullut, niin pysyppä kanavalla, niin sieltä tulee tuota jännää tietoa. Palataan rahastojen äärelle tuossa piakkoin.